Helsinkiä kohti. Mitä on tullut tässä ensimmäisen puolentoista tunnin aikana? Niitä on tullut paljon ja niitä Hyvältä näyttää heti aamusta. 0444460636 on numero, mikä kannattaa. Motaari. Sinne laittaa viestiä, niin kyllä ne kaikki. Nyt ollaan lentokentällä ja pikkutoppi oli tuossa 1,5 tuntia Jyväskylän kohdilla ja siltatyömaa. En tiedä miksi se pitää keskellä työpäivää tehdä. Olisi voinut illalla tehdä, niin jos 1,5 tuntia joutunut oottamaan. No, se on semmoista. Nyt ollaan täällä ja katsotaan, jospa sitä pääsisi vielä koneeseenkin. Hyvä olisi ollut tietää, että 30-60 portit, niin siellä on toinen turvatarkastus, joka pitää olla paljon aikaisemmin. Joo. No niin, perillä linja-autoja hotellille. No niin, hotellilla ja nyt vielä hakkee vähän marketista vettä ja joo, eiköhän se tältä päivää ollut siinä, niin katsellaanhan jotta tältä meidän huippuisosta telekkarista. Ja ei muutakaan nukkumaan.
No niin, eka päivä, niin lähdetäänpä eksyttää itsemme tonne johonkin. Täältä löytyy kaikkia, mitä ei edes tarvitse. Tupakkihan täällä on halpaa, jos ostaa, niin tämä maksoi 52 levaa, eli noin 26 €. Tähän on hyvä lopettaa eka päivä ja käydään tuossa Varnassa ja vähän iltaelämäkin kattelee jossain vaiheessa. Nyt lähdetään etsiä jostain linja-autopysäkkiä kohti Varnaa. Toivottavasti löytyy jostain. Tuollahan näyttää olevan linja-autopysäkki. Tietäis vaan kumpaa suuntaan pitää lähteä. Just tuli linja-auto, pääsi juoksemaan. No niin, jossain jäätiin. En tiedä missä. Löytyyhän se Grand Mall. Tuollahan tuo on, mutta miten helvetti sä tonne pääse?
Tuli nähtyä tuo Grand Mallikin. Nyt vaan tonne toiselle puolen tietä täältä. Ja takas hotellille. No niin, perillekin päästiin samaan paikkaan.